Morjesta, se olisi uusi vuosi ja uudet kujet. Mulle tuli semmonen fiilis, että Juman kautta meitsi on keski-ikäinen ukko. Mä oon huomannut viime aikana, että paikat jäykistyy. Toki vielä nekin, mitkä pitää jäykistyä, mutta paljon muutkin paikat jäykistyy. Ei ole enää vetreä nuori. Ja löysistyy ja aivan järkyttävästi tulee lisää painoa. Jos et pidä tarkkaan huolta, että mitä syöt. Sori, mä laitan vähän huivi. Täällä on rapsakka pakkana. Ekoja pakkasia, niin ei naama jäädy, mutta tässä on sulatellut tätä asiaa jonkun aikaa ja miettinyt, että mitähän nyt. Ja nyt se on semmonen homma, että mä lupasin itselleni, että nyt alkoi itsestään huolta pitäminen, treenaaminen, paidon punottaminen. Ja me meinaan tehdä sen ihan tämmöisellä tavan ukkelin kotikonstein. Mulla ei ole varaa lähteä saleille, mulla ei ole varaa ostaa kalliita laitteita, mulla ei ole varaa mihinkään hienoihin ohjelmiin ja muuta. Maalaisjärkeä käyttämällä, terveellistä syömällä ja itse opiskelemalla asioita. Mä oon ennenkin itse opiskellut, mä oon opiskellut ampumaan, ratsastamaan, ratsastusjousi ampumishommat kaikki. En ole kursseja käynyt, olen ottanut asioista selvää. Netissä on paljon tietoa myös näistä asioista ja meinasin tehdä sen saman näihin kehohuoltohommiin. Otin itsestäni lähtökuvat, painot, mitat ja saatan julkaista tässä videoyhteydessä jotain. Voin sanoa, että ei ole heikko hermosille. Aivan järkyttävää oli katsoa raakaa kuvamateriaalia itsestään. Ihan hirveitä, mutta se on raaka totuus ja siinä on se syy ja motivaatio, miksi mä lähden tekemään nyt asioille jotain. Mä meinaan päivittää silloin tällöin, mitä mä aion tänä vuonna tehdä. Aloitan ihan uudenlaiset elämäntavat. Haluan saada hyvän kropaan, haluan saada lihasta oikeisiin paikkoihin ja haluan päästä semmoisen hyvän miehisen kuntoon. Ja rakas vaimo lähti mukaan tsemppaamaan ja kirittämään. Niin mun ei tarvi ihan yksin tässä olla, mutta suurimmaksi osaksi niin mä aion tehdä sitä ihan just sille, kun omassa kropassa tuntuu. En lähde tällä videosarjalla tai videolla todellakaan kilpailemaan kenenkään ammattilaisten kanssa. Ei ole siitä kyse, vaan lähinnä siksi teen näitä videoita, että minun on pakko itse tehdä sitten asialle jotain, jos mä oon kerran tänne videolle jotain luvannut. Vaikka siellä olisi yksi ainoa katsoja tällä pätkällä. Mutta mä en tee samanlaista tuttua kaavaa, niin kuin monet tekee, että pelkkää videopäiväkirjaa treeneistä. Vaan mä teen semmosen niin kuin aktiivisen, keski-ikäisen dietti, lihaskuuri, kuntoilu. Pätkän. Totta kai pääpaino edelleen jousiammunnassa ja ratsastusjousiammunnassa. Se on se mun juttu. Mut mä lisään siihen niin, että mä haluan olla hyvässä kunnossa. Mä haluan, että hevonen jaksaa kantaa minua. Mä haluan pystyä ratsastamaan ja ampumaan myös vanhana ukkona. Ja niin edelleen. Toivottavasti siitä tulee semmoinen elämäntapa, että mä pystyn jatkamaan sitä niinku hamaan loppuun asti niin, että ois ainakin kerrallessa kunnossa. Sixpacksin mä oon nähnyt kerran iteltä, niin se on about 20 vuotta sitten yhden treenin jälkeen suihkussa sopivasta kulmasta tuli valo. Näin häivähdyksen omasta sixpackista, ainakin luulen nähneeni, mutta sen jälkeen sitä ei jostakin näkynytkin. Sinne meni, mutta katsotaan löytyisikö se silleen, että sais kerran elämässään sanoa, että hei, mulla on ainakin ollut sixpacki ja kaikkea muutakin. Mut joo. Tässä se lähtee. Katsotaan kuin käy. Teen semmoista joka lajin päivitystä, että millä systeemillä minä kulutan kaloreita, millä mä hoidan kroppaani ja sitä ampumakuntoa, ratsastuskuntoa. Ja jos se motivoi jotain muuta keski-ikäistä ukkoa tai akkaa, niin hieno homma. Jos ei, niin ei sitten. Katsotaan mitä mulle käy. Niin sen verran vielä, että vaikka sanoin, että
en ole ikinä ollut mikään atleettinen henkilö, enkä kovakuntoinen tyyppi. Ei ole hirveästi mitään punttisallitaustaa eikä mitään muutakaan. Niin, ja sitten toinen motivaatio on se, että onhan mulla sukurasitteita sen lisäksi, että mä oon ylipainoinen ollut pienen ikäinen, niin on kaikki mahdolliset sukurasitustaustat, niin kuin diabetesta, sydäntautia ynnä muuta löytyy. Ja sitten itselläkin on ollut sydänlihastulehuksia jo 4 kappaletta elämän aikana, joka vähän hirvittää, mutta että niin, ja sitten kaikkia muutakin, esimerkiksi välilevyn tyrä on ollut joskus 8 vuotta sitten, eli selkä ei ole kauhean hyvässä kunnossa ollut koskaan, saati nyt, kun ikä on tullut lisää. Mutta siinä on sitä motivaatiota. Katsotaan, tämä rapakuntoinen suomalainen mies lähtee tekemään asialle jotain. Katsotaan, kun käy. Joo, viime kesän puun kaatoa, tuulen kaatoa siis. Otetaan hyöty irti ja kuntoilun kannalta. Tästäkin kaloreita palaa. Palaa ihan hyvin. Ei muuta kuin saha laulamaan. Jees. Päivän jouskareini ja samalla vähän kardio heitetty. 25 lähentelee pakkanen ja lunta on silleen kivasti täällä mettässä ja mahtava keli. Tässä on semmonen reipas treeni tehty, juosten haettu nuolet ja vaihdettu aina paikkaa ja siirretty tauluun pikkusen ja ammuttu ja veikkaan ihan hyvä rasvan polttoa tämäkin. Ja J-Bo LA eli J-Bo on valmistamaa Living Arrow mallinen hevosjousi on nyt testattu sen pakkaksi kestävyystä. Ei huolta. Sään kestävä peli. No niin, vituksen se sitten meni tietenkin heti alkuunsa, kun pari viikkoa kerkesin, oikeastaan viikon kerkesin kunnolla tehdä muutoksia elämään ja reenata ja niin päin pois, niin tauti tuli päälle. Luojan kiitos, ei ole koronaa. Nyt eletään, mikäs päivä nyt on, 22. päivä perjantai, siis tammikuuta 2021. Niin viikko sitten perjantaina kävin koronatestissä ja oli onneksi negatiivinen, mutta että viikon kestänyt tauti päällä eikä mä uskalla tehdä yhtään mitään ja tästä varmaan toinen viikko pitää vielä palautua johtuen niistä useista sydänlihastulehuksista, mitä mulla on ollut, niin lääkärit on neuvonut, että perusflunssistakin pitää palautua todella hyvin ja rauhassa ennen kuin lähtee urheilemaan. Että harmittaa tosi paljon, mä en kerennyt kuin reilun viikon tehdä hommia. En ole niistä päivittänyt kauheasti mitään vielä. Olen vähän hakenut huomia. Mutta se, minkä minä olen tehnyt, niin leivät on jättänyt pois. Ja olen syönyt terveellisesti lähinnä riisiä ja kanaa ja salaatteja ja porkkanaa ja tämmöistä kasvishommaa. Aamulla puuroa marjojen kanssa. Ja siinä se kahvia juon edelleen. Vettä juon karkkia kerran viikossa, karkkipäivä. Mä ehkä saatoin lipsua kerran. Oli 2 vai 3 päivää tuossa mökillä lomalla ollessa, niin otettiin vähän, mutta vain vähän karkkia. Mut joo, harmittaa tosi paljon, että tuntuu, että just se, minkä sai tuossa niinku pumpattua tavallaan, tuli semmoinen vahvempi olo jo noissa reeneistä, niin nyt sitten tuntuu, että kuihtuu heti poikki. Mutta kehopainoharjoitteluilla kotona jumpannut vatsoja, kyykkyjä, punnerruksia lähinnä tehnyt. Ja vähän dippejä. Et niillä. Ja idea oli se, että joka päivä jotakin. Ja se jotakin oli 100+100+100. Eli 100 kyykkyä, 100 vatsaa, 100 punnerusta. Ja sen lisäksi, jos jakso, niin sitten jotain olkapäitä ja muuta. Sillä lähdettiin liikenteeseen. Mutta aha, tässä tuli kaveri. Moi. Mutta, se luulee, että me ollaan puhelimessa. Mutta tää on tää mun valmentaja tässä.
jumppaa koko ajan, joka kerta mukana. Säkin teet punnerruksia ja dippejä ihan hulluna, eikö niin? Mut niin, niin tota, joo, hyvä oli se, että 2 viikossa, mitä mä kerkesin tässä ruokavalioa tehdä. Niin 2 viikossa 2,9 kiloa oli paino lähtenyt. Oikeastaan sille just, että leivät, karkit, semmonen rasvainen ruoka pois. Ja tuota, muuten syönyt ihan hyvin. Salaatteja lisännyt, marjoja lisännyt ja sit sitä liikuntaa joka päivä vähäsen. Niin sillä lähti, mut nyt, tota niin, nyt tuli tää takapakki ja tää pitää hoitaa nyt sit kunnolla pois alta ja sit hommat jatkuu. Siinä oli ekat. Eiku tokat, eilen aloitin. No, että siinä oli nyt sitten 10 tai 15 Navy Seal burpeeta, eli yleisliikkeitä. Tulee kussakin 3 punnerusta. Tosi rankka. Eilen aloitin vasta. Eilen tein ekat 10, että aika tota alussa mennään, mutta vaikuttaa tehokkaalta liikkeeltä. Mutta on nyt pohjalla tässä 100 kyykkyä, 100 vatsalihasta, ja kun mun pitää saada 100 punnerusta ainakin tehtyä vähintään, se on minimi, niin mä lasken, että mä nyt oon 30 punnerusta ainakin saanut tässä purpeessa, että mä teen nyt 70 punnerusta, ja sitten katsotaan jotain lisää liikkiä tässä jaksaa. Näillä mennään. Tätä reppua on sen verran, että ei tämä ole hirveästi lisää. Totuus otettava ja lähdetään rakentelemaan. Tää säädettävä, ettei jaksa kuin 4, mutta ei sitä tule, jos sitä eteen. Noniin, reeni oli siinä. Eli 5 kierrosta tein
20 yhden pumpin purpeita, 20 vatsaa, 10 kyykkyä ja sitten leuvavoittoja niin paljon kuin meni. Eli ei mennyt 5 pullappia ja 4 pullappia. 6 ei mennyt missään sarjassa. Tuo on ihan kiva kierros, vetää 20 purpeita, 20 vatsaa, 10 kyykkyä siihen ja sitten leuvat. Tätä pitää ruveta tekemään enemmän, että saisi voimaa vähän tuonne käsiin. Mut joo, nyt on huhtikuun alkaa olla loppupuolella ja tammikuun alussa minä aloitin miettimään näitä asioita, vähän katsomaan mitä syö ja hissun kissui. Sitten helmikuun 12. päivä liittyin semmoiseen susilaumaan tuolla sosiaalisessa mediassa, jotka tekee näitä purpeijuttuja ja sieltä innostuin näistä purpeista ja oli kiva huomata, että pystyy tekemään jo 100 Navy Seal purpeita yhdessä treenissä tai pyramidiharjoituksella niin 300kin punnerusta sisältäviä purpeaharjoituksia, että pikkuhiljaa tässä on yritetty parhaamme ja into on päällä ja mikä parasta, niin tasan 10 kiloa on lähtenyt paino, että sehän tässä oli se pääasia, että saisi vähän sen painoa hallintaa. 10 kilosta mä oon tosi tyytyväinen, mutta matka jatkuu vielä. Että vielä on varaa puottaa, mutta nyt ennen kaikkea nyt pitää ruveta saamaan sitä lihasta vähän lisäksi. Katsotaan, miten menee. Parin päivän päästä on uusi punnitus sitten virallisesti taas, kun käännytään tuonne toukokuulle ja katsotaan kuvia sitten albumiin lisää. En ole sitä vielä julkaissut tai niitä kuvia missään, mutta katsotaan, jos joskus jonkun kollaasin saisi siitä tehtyä, että minkälainen setti tässä on saatu aika. Toivotaan, että pystytään tekemään reeniä ja pysytään terveinä. Niin ja tänään tuli käytyä vielä tuo 3,5 kilsan juoksu tuohon tämän setin alkuun vaimon kanssa ja tenavan kanssa rattaita työnnellä. Nämä on kivoja hyviä settejä. Kannustan kyllä kaikkia kokeilemaan, että ei ne tarvitse olla kuin 1,5 tunnin vetoja kerrallaan. Niin sanottuja mikroworkoutteja, ne on ollut tosi hyviä. 20 minuutin ja 30 minuutin semmoisia tehotreenejä on aika paljon tehty. Harva se päivä ja sitten silloin tällä menee semmoisen tunnin purpeen tai tämmöinen niin kuntopiirityyppinen homma. Mut mä selvitän joskus sitten vielä paremmin, että minkälaisilla menetelmillä tässä jotain tulosta saadaan aikaan tai toivottavasti saadaan sitten ihan niin kuin kunnolla, että sitten olisi niin kuin hyvillä mieli voisin kuin omalla kokemuksella sanoa sitten vinkkejä muille. Mutta tästä jatketaan. Puolisen vuotta treenailtu ja paino on pudonnut semmoisen 12,5 kiloa, 13 kiloa kohta itse asiassa puolen vuoden punnitus, että 5 kuukauden saldo oli se 12,5 kiloa. Nyt on tässä loma päällä ja pikkasen tullut ehkä enemmän herkuteltua kuin aikaisemmin, mutta on yrittänyt pitää tätä treeniä yllä. Mulla on ollut semmoinen systeemi, että joka toinen päivä on purpeepäivä. Eli näitä Iron Wolf purpeita ja kaljasteniksiä. Tai purpeita ylipäätään. Ja sitten joka toinen päivä on ollut semmoinen voimapäivä. Ja sekin on kaljasteniks-tyyppisiä, eli kehonpainoharjoitteita. Mut yrittänyt tehdä silleen, että on 2-3 sarjaa kutakin liikettä ja ne olisi sitten vähän semmoisia raskaampia, että toistomäärät on niissä ollut vaan sen 6-12 per sarja. Että on yrittänyt saada vähän lihasta ja voimaa ennen kaikkea. Pientä edistymistä on ollut joo. Ja vaimokin väittää, että on niinku jotain näkyy ja itse asiassa lapsetkin on
sanonut, että onpa isukki vähän muuttunut ja vähän jotain hauiksen tynkääkin näkyisi ehkä. Mut joo, on se välillä raskasta, esimerkiksi nyt just tänään, niin kello on nyt, mitä se on. Tulee vissiin 10 illalla ja kaikkea mahdollista lomatouhua on ollut tässä ennen sitä. Ja... Mut jokaisen treenin jälkeen on ollut hirveän hyvä olo, että se lähteminen on ollut tosi hankalaa. Ja jotenkin niin kuin, kuitenkin tullut hyvä fiilis, että on huomaa, että on ainakin kevyempi olo kuin aikaisemmin. Ja jos tämä kohta olisi niin kuin elämänsä kunnossa, niin olisi aika jees. Ehkä me alan olla jo nyt elämäni kunnossa, että pystyy nyt jo tekemään sellaisia asioita, mitä ei ole ikinä pystynyt tekemään. Siinä mielessä on kyllä hyvä. Mutta näillä mennään. Minä jatkan tässä pikkuhiljaa tätä päivittelyä silloin tälle. Ja lähtekää mukaan. Olette minkä ikäisiä tahansa. Ja varsinkin jos olette sellaisia keski-ikäisiä niin kuin meikäläinen. Ja koette, että jotain tarvitsisi tehdä. Niin ei muuta kuin tekemään vaan. No niin, tässä ei ole nyt mitään ihmeellistä, mutta näytetään nyt kuitenkin, mikä on minun voimaharjoittelupäivä. Eli ihan alkeita teen renkailla kehon painolla. Mutta että simppeli setti ja olen ainakin itse tykännyt, eikä vie hirveästi aikaa. Eli tässä on niinku push, pull, legs and core. Eli niinku työnnöt, vedot, jalat ja sitten keskiroppa tai vatsa. Ja mä teen kutakin 2 eri liikettä ja kutakin liikettä 3 sarjaa. Yhden sarjan pituus on 5 tai 6 jonnekin 12 toistoa. Eli yritän pitää sen verran raskaana liikkeen. Siitä on, se on se idea. Jaksa kaikkia liikkeitä tehdä niin kuin viimeisessä sarjassa, niin kuha on samaa lihasryhmää sitten, minimissään 6 liikettä. Autetaan tavalla tai toisella, vaikka varpailla. Eli seuraavaksi tulee taas vetovuoroa. Ja nyt mä samalla kun mä harjoitan niinku vetoliikettä ja selkää vähän hauiksia, niin samalla mä yritän vahvistaa tätä minun false grip-otetta. Eli tätä, mikä mulla ei alkuunsa pitänyt yhtään. Tää reeni vähän niinku 2 kärpästä samalla, että otan false gripistä vetoliikkeitä. Jos joskus onnistuisi sitten toi muskle-appi tällä renkaiden avulla. Oh, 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 oh
No niin, siinä oli siis tämmönen voimapäivä esimerkki, mitä minä teen. Ainakin minulle se on voimapäivä. Moni varmaan sille nauraskelee, mutta että tuon tyyppisillä liikkeellä mä yritän saada itselleni vähän sen lihasta ja voimaa. Ja sitten joka toinen päivä mä sitten teen niitä purpeetreenejä, mitkä on sitten erilaista voimaa, kestävyyttä ja voimaa ja rasvanpolttoa. Iron Wolf purpeet, ne on hyviä ja ne toimii. Puolen vuoden jälkeen nyt en pidä itseni edelleenkään minä himo-urheilijana enkä himo-liikkujana, vaan enemmänkin se, että mä oon ottanut semmoiseksi asenteeksi, että mä teen joka päivä vähän sen jotain, pidän ne treenit lyhyinä ja tehokkaina. Jos väsyttää ihan sikanaa, niin mä saatan tehdä semmoisen vähän lyhyemmän, intensiivisemmän treenin. Ehkä 15-20 minuuttia. Sitten jos on semmoinen hyvä fiilis, niin saattaa mennä tunteroinen. Näissä voimatreeneissä menee yleensä semmoinen 30 minuuttia tai 40 minuuttia, ei sen enempää. Sitten mulla on semmoinen niin kuin, näihin voimatreeneihin liittyen niin vähän semmoinen niin kuin ajatusmalli, mitä tämä iso arska joskus taisi sanoa haastattelussa, että shock the muscle. Eli mä yritän vähän sen niin kuin herätellä näitä pienen pieniä lihaksia ja jänteitä, että herätkää siellä, että vielä olisi aika vähän niin kuin yrittää virkistäytyä ja kasvaa ja vahvistuakin vielä. Ja mä toivon, että tällä systeemillä vielä muutaman vuoden ajan mulla olisi niin kuin peliaikaa kasvattaakin niitä lihaksia jopa sitten ja sen jälkeen niin ylläpitää semmoista hyvää liikkuvuutta ja kuntoa, että pystyisi sitten vanhempanakin niin kuin mahdollisimman pitkään tekemään asioita, mistä tykkää. Eli siihen nämä mulla niin kuin perustuu. Ja totta kai se, että oma rakas vaimo voisi olla sitten ylpeä myös sitten, kun alan olla vanha ja eläkeläinen, niin ei tarvitsisi ainakaan hävetä vaimon omaa miestään, että ei ole semmoinen löysä nahjus sohvan nurkassa. Tämmöisiä pieniä tavoitteita minulla on. Mutta joo, tällä on menty 5 päivää viikossa ja 2 päivää minä lepään. Ja ne lepopäivät on semmoisia aktiivisia lepopäiviä, eli sitten on semmoista muuta hyötyliikuntaa tai kävelyä, pyöräilyä, venyttelyä, jotain tämmöistä. Hevostelua mullahan tulee joka toinen päivä käytännössä niin kuin ratsastusta ja jousiammuntaa sitten kausiluontoisesti välillä joka päivä ja välillä sitten saattaa paljon harvemminkin olla. Mutta kuitenkin, että vähän niin kuin pysytään liikkeessä koko ajan. Ja sitten, mikä on ehkä aika hyvä pointti teille, jotka ehkä harkitsette, että voisitte yrittää tehdä asioille jotain, niin mulla on joka viikonloppu lupa herkutella. Eli sallin itselleni semmoista herkkuhyvää, ja mä uskon, että se tietyllä lailla niin kun, vähän niin kun myöskin sokeraa tota elimistöä siihen, että se ei menekään ihan täysin semmoiselle säästöliekille, vaan arjen aikana maanantaista perjantaihin, kun treenataan ja syödään vähän fiksummin, se kroppa rupeaa vähän niin kuin kuulostelemaan, että jaha, että energiaa tuleekin vähän vähemmän, että pitäisikö pikkasen mennä säästöliekille, eikä pelkästään vaan polttaa täysillä niitä rasvoja. Mutta sitten kun mä viikonloppuna vedänkin sinne vähän taas niin kuin rasvaa ja jotain herkkuja ja muuta, niin sitten se kroppa vähän niin kuin huokasee, että no huhu, ei hätää, että antaa palavaa, että kyllähän tätä energiaravintoa tulee ihan niin kuin entiseen malliin, niin se ei menekään semmoiselle säästöliekille. Ja tämä aiheuttaa sen, että ainakin mulla se on tuntunut tekevän sen, että se sitten niin kuin tavallaan polttaakin sitä rasvaa tehokkaasti aina arkena tai niin kuin koko ajan käytännössä. Vaikka siellä sitten pikkasen tulee takaisinpäin aina viikonloppuna sitä energiaa ja ylimääräistä semmoista herkkuhyvää, niin se vaan niin kuin ylläpitää sitä jatkuvaa kehon semmoista niin kuin polttoa päällä. Tästä on jonkun verran lukenut ja yrittänyt tutustua tuolta netistäkin, että tässä on jonkunlainen niin kuin, tieteellinen perustakin tälle hommalle. Että jos sä vaan vedät kerta kaikkiaan niin kuin hanat kiinni ja rupeat vetää salattia ja vaan pelkkää diettiruokaa,
Niin joo, alkuun lähtee kyllä kiloja, mutta sitten se kroppa meneekin semmoiselle säästöliekille ja se ei enää polta samalla lailla rasvaa. Ja se yrittää tavallaan selviytyä sillä vähemmällä energialla. Ja sitten kun se joskus vähän niin kuin myöhemmin lipsahtaa sitten sille väärälle puolelle, että rupeakin herkuttelemaan, niin sitten tuleekin ihan vauhilla sitten takaisin sitä kiloja. Et sen takia monella ilmeisesti se painon hallinta on sitten hankalaa sen alkusysäyksen jälkeen. Mutta tämä ainakin mulla toimii tosi helposti, että ei ole tarvinnut ponnistella, ei ole tarvinnut mitata kaloreita, ei ole tarvinnut punnita yhtään mitään ruokaa. Me vaan niin kun käytän vähän järkeä, että leivät pois, herkut pois, tämmöiset pullat ja systeemit pois niin kuin arkena, ja sitten viikonloppuna saa herkutella. Ja on lisännyt proteiinin määrää, ihan siis rahkaa ja tonnikalaa, kanaa ja tämän tyyppistä hommaa. Käytän joskus palautusjuomia kovan treenin jälkeen, käytän joskus proteiini lisää, että mä pidän huolta siitä, että mä saan sen proteiinin tarpeen niin kuin vuorokaudessa niin kuin täytettyä. Et jos en saa joskus ruuasta sitä, niin sitten mä pystyn ottamaan sitten välipalana niin kuin tämmöisen onko se nyt heraproteiini, mikä mun mielestä siinä ei ole mitään niin kuin pahaa ja väärää. Ja sitten tietysti vitamiinit ja tämmöiset on yrittänyt pitää huolta, niin kyllä tämä toimii ihan simppelisti. Ei ole tarvinnut nälkää nähdä yhtään. Että koko ajan on niin kuin on semmoinen olo, että on syönyt ja sitten ei ole poharasti odottaa sitä karkkipäivää maanantaista perjantaihin ja sitten viikonloppuna ottaa chillisti ja rennosti ja herkutella. Sitten on taas uusi viikko päällä ja taas niin kuin vähän niin kuin lisää pontta siihen treenaamiseenkin, kun on pikku murkis niin kuin viikonlopun jälkeen, että voi vitsi, että tulipas nyt syötyä vähän suklaata ja muuta, niin sitten on semmoinen uusi puhti päällä, että nyt vedetään taas muutama päivä ihan niin kuin kunnon jumppaa. Ihan tämmöisellä systeemillä mennään. Puoli vuotta toiminut ja mä en nyt päässyt punnittamaan itteeni, mutta muutaman päivän päästä mä pääsen sen tekemään. Uskon, että sen 12-13 kiloa on edelleen lähtenyt, mikä oli silloin 5 kuukauden kohdalla kuukausi sitten. Ei ainakaan lisää ole, ainakaan niin kuin rasvaa ole tullut mielestäni. Ja katsotaan, miten pitkälle tätä jaksaa, mutta tällä mennään. Ja sitten se, että nämä purpeehommat ja nämä kehonpainohommat on siitä hyviä, että niitä voi tehdä missä vaan, milloin vaan. Vaikka ruokiksella vartti, semmoinen mikroworkoutti, niin aina tekee hyvää. Ja kun niitä tekee just usein, niin sulla on koko ajan käynnissä semmoinen tietty prosessi tuossa kropassa, mikä jatkuvasti polttaa rasvaa myös niin kuin yöaikana. Eli pidetään semmoiset tietyt prosessit käynnissä tuossa kropassa, niin se tuntuu olevan kyllä ihan niin kuin toimiva juttu. Ei tarvii mitään tuntien huhkimista ja hirveätä rääkkiä tehdä. Totta kai punttisalit ja kaikki tämmöiset on hyvä juttu, mutta nyt jos ajatellaan esimerkiksi näitä korona-aikana, niin kuin itsekin, niin pyrin välttelemään mahdollisimman paljon yleisiä paikkoja, koska on niitä just näitä sydänlihastulehduksia ja muita, niin korona-aikanakin tämä on ihan loistava keino treenata. Missä vaan, milloin vaan. Työmatkoilla, vapaa-ajalla, pienessä tilassa, ei tarvii mitään laitteita eikä muuta. Jos ei ole edes noita renkaita, niin aina pystyy punnartelemaan ja tekemään kaikkea. Niin se ei ole niinku tavallaan semmoinen mikään syy jättää tekemättä, että kun ei pääse salilla käymään. Kokeilkaa ainakin, jos yhtään kiinnostaa. Mutta näin. Treenit jatkuu mulla ja katsotaan, mihin tämä menee. Toivottavasti tästä tuli semmoinen elämäntapa ja katsotaan seuraava etappi itsellä on niin kuin vuoden päästä kesällä. Et kun puoli vuotta selvittiin, nyt mä haluan seuraavan kerran katsoa, että mikä on vuoden päästä olisi sitten tilanne, jos tätä pystyisi tekemään sitten tämän koko talven läpi. Mä tulen pistämään teille pieniä videonpätkiä matkan varrelta, että minkä tyyppisiä eri treenejä on, jotta ne kenties motivoisi ja inspiroisi teitä muitakin treenaamaan. Mä yritän sitten omalta osaltani kantaa kortta kekoon tässä ja tehdä, niin pistää niin sanotusti hyvää kiertämään tässä asiassa. Olen kokenut, että itsellä on paljon virkeämpi olo ja on semmoinen vähän itsevarmempi, miehisempi olo. Ja sitten jaksaa tehdä niin kuin töitä ja vapaa-ajan hommia paljon paremmin, kuin on pikkasen saanut kuntoon lisää. Niin ja sen verran vielä, että mä oon tässä filmannut muutamia tämmöisiä purpeetreeniksiä tässä pitkin kevättä, mutta mä en ole
uskaltanut vielä oikeastaan julkaista niitä, mutta mä nyt tämän videon jälkeen laitan sinne mun kanavalle tämmöiseen Fats Off -soittolistaan, niin mä laitan myöskin ne julkiseksi, mitä tuossa kevään mittana on näitä purpeetreeniä tehnyt. Niin kattokaa vaikka sieltä sitten malli, jos ne kiinnostaa. Ja sitten jatkossa niin rupean tekemään vähän enemmän semmoisia lyhkäisempiä päivityksiä erilaisista treeneistä, erityyppisistä harjoitteista, millä itse tätä kehoani yritän parhaani mukaan huoltaa. Toivottavasti ne motivoi teitä. Ja toinen asia, mitä kannattaa tosiaankin tsekata, niin on sitten Iron Wolf YouTube-kanava, Facebook, Instat ja nää. Sieltä te löydätte sen yhteisen, eli sen susilauman, eli Wolfpackin. Se on erittäin hyvä yhteisö käydä tsekkaamassa. Sieltä on itse löytänyt todella paljon motivaatiota näihin treeniksiin. Siellä on kanssaveliä ja sisaria. Joka lähtöön on eri ikäistä, eri kokoista ja miestä ja naista, jotka liikkuu enemmän ja jotkut vähemmän, mutta hyvällä meiningillä. Ja jokainen porskuttaa siellä menemään ja tseppaa toisiaan, että käykää ehdottomasti tsekkaamassa. Ei muuta kuin hyvää kesäjatkoa. Moi!